täällä Mr. Kari 668 pelaamassa Skyblokia mukana tällä kertaa on... Vain minä, Vekkuli 56. Niin. Muut eivät nytten... No me ei otettu tällä kertaa nyt vieraita ja mulla on nälkä. 2 rotteflässiä. Onko meillä bone meali? Ei, tossa 2 rotteflässiä. Thanks. Nyt pitää ruveta muuten sitten metsästää näitä vihuja. Ihan kyllä, hei. Aurinko laskee. Hyvä ajoitus. Aika meillä on cobblestone. Ei se varmaan haittaa. Joudutaan vähän navittaa aurinkoa, kun se on niin riittävän hyvä. Mä katson vähän tuolla zoomilla, mitä siellä näkyy. No katso vähän sillä zoomilla, mitä siellä näkyy. Aurinko laskee! Mun korvat kärsitystä. Tee puukasvu. Jep. Vekkuli. No. Nyt on pakko sanoa yksi huono uutinen. No. Kävikin ilmi, että Minecrafti... Nyt mä tiedän miksi se lakaa aina, mutta ei sun servussa vaan mun servussa aina tää. No. Tuossa sun tarvis tehdä oma, tai siis se tavallinen maailma, niin että joudutaan pelaamaan muun servuun vaan sillä, että ei pysty kuvaamaan. Tipuit sitten, ja sinä tipuit. Niin, joudutaan tekemään sillä, että sä joudut tekemään sen maailman tavallisen oman. Niin. Mä en pysty tekemään enää, nimittäin se huutaa vaan, että se nimittäin huutaa paljon vähän. Että voi ottaa Vekkuli tekee sen uuden maailman. Joo, että aloittaa sitten kokonaan uusi maailma. Vaikka nyt ollaan päässytkin noin pitkälle, mutta ei se nyt varmaan niin kamalaa ole teidän katsojien puolesta. Hei muuten Kari! Niin. Kokeilepas nämä videoissa ottaa default texture pack ynnä muuta. Ei, se ei oo siitä. Ja tämä noodus pois, jos sulla sellainen on. On, mutta mä käytän sitä zoomina. En muuhun! No hyvä nyt. Se oli Spiderin syy. Jes, tappakaa toisenne! Jes, tappakaa toisenne! Hyvä. Ai! Ei! Tipuit. En tippunut onneksi. Ai vitsi! Hemmetti sunkaan! Tääkin alkaa niin hyvin, tääkin. Jee. Mulla oli 5 puupalikkaa joukossa. No onneksi toi toinen puuta kasvoi tossa justi. Se oli kasvanut aika sitten. Se räjähti! Älä vitsi! Kulta-armorillinen! Kulta-armorillinen! Tässä oli kulta-armorillinen tää skele. Hei, tuokko yksi kople tai... En mä tehdä, kun mä tapan täällä skeletoni. Au. Älä tipu skeletoni, come here, ai. Hyvä tapas se. Ai. Mulla on ennat vähis tapas se. Ei! No. No hyvä nyt. Se itse tiputtautui sinne. Not my fault! Skeletoni. Häh? Tonne spawna skeletoni. No hyvä. Voi vitun. Vitsin tyhmä spider. Ei vitsi, tääkin alkoi niin hyvin. Anteeksi kielenkäyttely. Joo, näin pitää sanoa aina. Jee, rotten flesseja. Mulla on 1. No, mulla on 2. Hehe. Armi! Hui! Tää pitää paikata tuo reikä, mikä tuossa. Niin on, kato kun sä räjätit sen perkkuleen creeperin. Niin... No. No! Mitä no? Hypp hypp! Se on sinne spawnaa zombi. Jo spideri. No, täällä heitä spidereita alas, niitä tarvitsee. Se tippu. No. Itsestään. Kuole! No, sinne meni rotten flessi. Eihän meni.
olin kuule tässä ihan sun vieressä. Aja, on sitten ne minä no. Mennään hetkeksi aikaa tänne, näin kanssa oot kuvannut. 5.39. Joo, tästä jaksossa lasti vähän lyhkäsempi. 9 Ei minuuttinen. ole nyt kauheasti aikaa. 9 minuuttinen. Niin, joku sellainen. 9. Sitten sun pitää tehdä muuten se ihmeen oma servu sit samalla tässä. Juu, se kattoo sitten jossain vaiheessa. Lag. Mä menen, en mä vitti ehkä vielä, me ei ehkä vielä mennä Netheriin. No, se nyt pitää, kato kun siellä on se vain yksi saari se, niin sieltä pitäisi ne hakata ne kaikki. Ja vettä sinne ei voi laittaa, koska sitten se katoaa. Niin? Tiedät On tossa varmaan. meillä loppumattoman veden lähde. Niin, mä tein itselleen, en mä ehkä teekään sienisoppaa. Ai jaa, tää puu rupes palaamaan. Niin kai kun tossa toi tyhmä laava. Jeesaplingi. Jes. No skeletoni. No, toinen saplingi. Et tiputtaudu sinne. Älä tipu. Tai älä skeletoni tipu. Kyllä sä saat tipu. Ei. Täällä on spider, joka lensi alas. Täällä on myös creeperi. 2 creeperiä. No, toinen tippuu alas. Ei! Ai! Ei mä just! No, ei nyt juma. Ei tuo koplea. Okei. No. Tipuitko? En. Paljonko kopleja? 2. No, kyllä nyt vähän enemmän, kun sieltä vähän räjähti. No, minä otan. No. Käy korjaamassa ne vahingot siellä. Mä menin räjäyttää sen perään. No menin räjäyttämään ja kohta lopetetaan. Jees, saplingi. Ei Tämä se on vasta kuvannut kuin 7.30. No, lopetetaan silti kohta. Onko siellä nyt skeleton? Ei! No voi taas. Et oo tosissaan. Joo! Hitti grow too hard! Ei! Varmaa! TPtää sun luoni. Ei voi. Ei jummi! Tuo iso reikä, hei. Ei! Ei hitto. Turha valittaa nauramistyyliä, tää vaan on niin hauskaa. Joo, tää oli kyllä aika mahtavaa tääkin. Joo. Ehkä me tehdään ensi kerralla tohon noi turva-aidat mulle. No eikä. Kyllä. Riippu. Mieluummin tehdään mulle nää turva-aidat. Joko? No joo, lopetetaan vaikka nyt justi. Joo, ja ei vieläkään saatu jotenkaan eiköhän tää oo tästä. Juu, moro. Ymmärrä.